erittäin vaativana yhteistyökumppanina auttanut RTK:ta kehittämään palveluita ja toimintaa. No kyllä ne on pitkät kehittyvät asiakassuhteet, joista TV on loistava esimerkki. Me on kasvettu yhdessä meidän pitkäaikaisten asiakkaiden kanssa ja kehitetty meidän laatujärjestelmiä ja kehitetty meidän osaamista. Me on kasvettu voimakkaasti. Ei RTK olisi osaamiseltaan RTK, jos ei olisi tätä yhteistyötä ollut.